Ensimmäiseksi esitän tässä kertausta ja tarkennusasioita tähän pykälän 48 toteuttamisen avuksi. Ja tämä tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistus tapahtui viime vuonna. Ja tartuntatautilakihan tuli voimaan, tämä uusi tartuntatautilaki, jo viime vuoden maaliskuussa. Lukuun ottamatta tätä pykälää 48, joka käsittää siis tämän toimipisteen velvoitteen tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden potilaiden suojaamisessa. Ja tämähän tuli voimaan nyt tällaisen vuoden siirtymäajan turvin tämän vuoden maaliskuussa. Ja nämä tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistus, niin siihen liittyi toki myös aina lakia tarkentavia asetuksia, jotka tulivat silloin viime vuonna voimaan. Ja kokonaisuudistuksellahan täsmennettiin tässä näitä tartuntatautien torjuntaan liittyviä oikeuksia, velvollisuuksia ja tiedonantoja, vastuutahoja muun muassa. Ja tämä tartuntatautilaki on kokonaisuus ja pykälä 48 on vain pieni osa tästä tartuntatautilainsäädännöstä. Ja keskeistä tässä tartuntatautilaissa on myös pykälä numero 17 ja siinähän asetetaan terveydenhuollon ja ensimmäistä kertaa nyt myös sosiaalihuollon toimintayksiköille velvollisuus, että on torjuttava suunnitelmallisesti hoitoon liittyviä infektioita. Ja tämä velvollisuus on asetettu sinne toimintayksikön johtajalle ja toimintayksikön johtajan on seurattava ja torjuttava tartuntatauteja ja hoitoon liittyviä infektioita. Ja toimintayksiköissä on huolehdittava potilaiden, asiakkaiden ja henkilökunnan tarkoituksenmukaisesta suojauksesta. Ihan kuten ennenkin, niin työturvallisuuslain mukaan niin työnantaja on velvollinen huolehtimaan työntekijöiden terveydestä ja turvallisuudesta työssä. Ja tämä mainitaan myös tässä tartuntatautilaissa pykälässä numero 45. Ja työnantajahan kustantaa työntekijöilleen esimerkiksi sellaiset rokotukset, joilla työntekijää suojataan työstä johtuvilta vaaroilta. Ja käytännössä työntekijälle niin tämä mahdollinen työstä aiheutuva biologisen tekijän aiheuttama vaara arvioidaan siellä työterveyshuollossa ja tarvittaessa sitten annetaan niiltä suojaava rokote siellä. Ja työharjoitteluun menevien opiskelijoiden rokotuksista huolehtii opiskeluterveydenhuolto, joka muutenkin huolehtii opiskelijoiden rokotuksista. Ja sitten tämä pykälä 48. Siinähän tartuntatautilaki siis velvoittaa toimipisteen johtoa suojelemaan tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita potilaita ja asiakkaita. Ja tämä koskee sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköitä ja niiden lisäksi sairaankuljetusta. Ja tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa työskentelevällä tulee olla sairastetun taudin tai rokotuksen antama suoja tuhkarokkoa ja vesirokkoa vastaan, rokotuksen antama suoja influenssaa vastaan ja sitten imeväisikäisiä hoitavilla rokotuksen antama suoja hinkuyskää vastaan. Ja lainsäädäntövaiheessa nostettiin sitten esille näitä erilaisia ryhmiä, jotka voisivat olla näille tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Ja silloin tietysti mukana jo heti alusta lähtien oli tällainen ryhmä potilaita tai asiakkaita, joiden elimistön puolustusjärjestelmä on heikentynyt joko sairauden tai sen hoidon takia. Tarkoittaa esimerkiksi vaikka syöpäpotilaita tai muuten immunipuutteisia potilaita. Sitten lisäksi siellä heti alusta lähtien olivat mukana ikääntyneet, joilla elimistön oma puolustuskyky on heikentynyt ihan sen iän tuomana tuloksena. Ja sitten mukana olivat myös raskaana olevat ja imeväisikäiset, eli kaikkein pienimmät lapset, jotka itse esimerkiksi eivät ole siis vielä siinä iässä, että heille olisi ehditty aloittaa rokotusohjelmaa tai rokotusohjelma vasta sitten on käynnissä ja rokotuksilla aikana saatavien suojan niin kuin rakentaminen on vasta tekeillä. Ja ihan tämmöiseen 100-prosenttiseen suojaanhan me ei tartuntatautien torjunnassa päästä oikeastaan millään konsteilla, mutta hyvään tulokseen on mahdollista päästä. Mutta kun ihan 100-prosenttiseen suojaan ei päästä, niin toivotaan myös, että ei tehdä liian tiukkoja tulkintoja.
Niinpä siellä lainsäädäntövaiheessa jo oli tällainen tavallaan niin kuin käsittelyssä tällainen, että kyllä siihen työskentelyyn saa käyttää erityisestä syystä henkilöä, jolla on puutteellinen suoja. Ja siellä lain perustelumuistiossa esimerkiksi tällaisista syistä mainitaan muun muassa se, että käytettävissä ei ole sillä hetkellä muuta ammattitaitoista henkilökuntaa, tai että uusi työntekijä on saatava nopeasti töihin, koska kyllä sen suojan voi hoitaa kuntoon myös työskentelyn aloittamisen jälkeen. Ja sitten joskus voi olla niin, että työntekijän oma terveydentila esimerkiksi estäisi jonkin rokotuksen ottamisen. Tällaiset tilanteet ovat kyllä hyvin harvinaisia, mutta näinkin voi joskus olla. Perusperiaate on, että työnantajan tulee siis sitten huolehtia siitä, että tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita hoitaa riittävästi suojattu henkilöstö. Ja nyt on ihan hirveän tärkeää, että siellä todella huolellisesti tehdään ja on tehty niitä toimintayksikköjä, toimipistekohtaisia arviointeja. Ja johdonhan tulee olla määrittänyt tai tulee nyt viimeistään sitten määrittää ne asiakas- ja potilastilat, joissa hoidetaan lääketieteellisesti arvioituna tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita asiakkaita ja potilaita. Ja tässähän kannattaa tietysti käyttää apuna tämmöisiä tartuntatautien torjunnan ammattilaisia. Ja myös se työterveyshuolto kannattaa ottaa mukaan heti alusta lähtien tähän yhteistyöhön ja toimintojen suunnitteluun. Et kyllä tämä huolellisesti tehty arviointi helpottaa työnjohtoa. Siitä on apua esimerkiksi vaikka sitten sellaisissa tilanteissa, jossa työntekijän suojaa ei saada toimipisteissä edellytettävän suojan mukaiseksi esimerkiksi siksi, että työntekijän oma terveydentila estää sen rokotuksen. Ja korostaisin, että hyvin tiukat tulkinnat pykälästä 48 on harvoin tarpeen. Ja mitä kaikkea sitten siellä toimintayksikkökohtaisessa arvioinnissa pitäisi olla mietittynä ja miettiä, minkälaisia asioita. Olen listannut tähän seuraaviin dioihin näitä asioita. Muun muassa se, että onko saman toimintayksikön erilaisten toimipisteiden välillä eroja, minkälaisia potilaita ja asiakkaita siellä kussakin toimipisteessä on, onko valtaosa asiakkaista tai potilaista tartuntatautien vakaville seurauksille erittäin alttiita, hoidetaanko toimipisteessä jatkuvasti imenväisikäisiä, tai käykö toimipisteessä vain satunnaisesti tällaisia tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita henkilöitä. Lisäksi siellä toimintayksikkökohtaisissa arvioinneissa mietitään, minkälaisissa eri tehtävissä ihmiset työskentelee, mihin nämä tehtävät ovat yksittäisessä toimipisteessä sijoittuneet, ja sitten pohditaan erilaisiin tilanteisiin ja tehtäviin liittyviä tartuntariskejä, että missä riski on suurin ja missä on pienin. Ja THL, me ollaan tehty sinne rokottamisen sivustolle kokonainen sivu avuksi tästä tartuntatautilain 48. pykälän mukaisen suojan arvioinnista siellä toimintayksiköissä. No milloin sitä pykälän 48 mukaista suojaa tulee edellyttää? Tietysti siis silloin, kun toimintayksikössä hoidetaan jatkuvasti näitä lääketieteellisin perustein arvioituna tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Ja suojaa tarvitaan, kun työskennellään potilaan tai asiakkaan siellä välittömässä läheisyydessä. Perinteisen hoitotyön lisäksi tällaista esimerkiksi työtä on myös potilashuoneisiin liittyvä siivoaminen, ruoanjakelu potilaille tai esimerkiksi sitten vaikkapa vanhusten päiväkeskuksessa toimiminen. Ja toimipistekohtaisesti totta kai joudutaan myös miettimään ja arvioimaan sitä, että minkälainen suojatarve olisi lääke- tai laitos- tai välinehuollon tai teknisen henkilöstön osalta. Sitten on tilanteita, joissa suojaa ei välttämättä todellakaan tarvitse sitten edellyttää. Eli esimerkiksi epäsäännöllisesti toistumaan tai lyhytkestoiseen tai etäällä potilaasta tapahtuvaan työskentelyyn näissä sosiaali- ja terveydenhuollon tiloissa ei yleensä liity niin merkittävää riskiä tarttuville taudille, että suojaa pitäisi edellyttää. Ja käytännön esimerkkejä näistä voisi olla vaikkapa tulkit tai lyhytaikaiset keikkatyöntekijät tai toimipisteessä käyvä huoltohenkilöstö. Vastaavasti sitten tartuntatautiriski on pieni silloin, jos toimipisteessä asioi vain satunnaisesti tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. No sitten sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteissä työskentelee myös niitä henkilöitä, jotka eivät pääsääntöisesti toimi tartuntatautien vakaville seurauksille alttiiden parissa. Ja näitä voisivat olla esimerkiksi vaikka
toimistotyötä tekevät sosiaalityöntekijät, vaikka he toimisivat siinä asiakastyössä, mutta valtaosa heidän asiakkaistaan ei todellakaan sitten ole näitä tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Samoin lasten, nuorten ja perheiden sosiaalihenkilöissä työskentelevät eivät välttämättä todellakaan tarvitse sitä suojaa tai sitä ei tarvitse heitä edellyttää. Totta kai sitten, jos työskentelee lasten, nuorten, perheiden kanssa, niin sitten voi olla tietysti aina myös näinkin päin ajatella, että toki työntekijälle saatetaan sitten ihan tarvita tietynlaisia rokotteita ja omaa suojaa sen työntekijän oman suojan näkökulmasta, mutta sitten se, että ei tarvitse välttämättä tätä pykälää 48 siellä sitten soveltaa näissä tilanteissa. Sitten maahanmuuttajien ja päihdeongelmaisten parissa työskentelevät tai kuntouttavan työtoiminnan piirissä toimivat henkilöt, niin ei heiltä tätä suojaa tarvitse edellyttää. Ja sitten voi olla myös muita näitä työntekijöitä, joiden omassa asiakaskunnasta niin valtaosa ei kuulu tartuntatautien vakaville seurauksille alttiisiin ja joiden työpiste ei ole sellaisessa toimipisteessä, jossa sitten jatkuvasti muuten asioisi tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Ja sitten on hyvä muistaa, että päiväkodit, koulut ja vastaanottokeskukset eivät ole sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköitä, joten pykälää 48 ei sovelleta niissä. Mutta kaikissa näissäkin pisteissä kuitenkin suositellaan työntekijöille tiettyjä rokotuksia ihan sen työntekijän omaksi suojaksi. Ja silloin niistä rokotuksista siis myöskin huolehtii toki työnantaja. Ja jos on sitten epäselvää, että onko kyseessä sosiaali- tai terveydenhuollon toimipiste, niin tarvittaessa totta kai sitten aluehallintoviranomainen aina viime kädessä määrittää tämän asian. Sitten on tärkeä viesti se, että kaikki eivät tarvitse kaikkia rokotteita. Ja rokotustarvehan on suurin influenssarokotusten osalta ja rokotustarve on pienin vesirokkosuojan osalta. Ja henkuiskasuojaa ei todellakaan tarvitse edellyttää kaikelta henkilöstöltä. Terveyskeskuksissa ja sairaaloissa valtaosa asiakkaista ja potilaista on muita kuin immunoisikäisiä, jolloin nämä hinkuyskältä suojaavat DTAP-rokotukset niin olisi hyvä kohdentaa nimenomaan niihin toimintayksikköihin, joissa työskennellään jatkuvasti alle yksivuotiaiden tai immunoisikäisten parissa. Käytännön esimerkkejä näistä ovat tietysti keskolat ja ihan pienten lasten osastot ja neuvolat. Meitä on kysytty paljon tähän hinkuiskasuojaan liittyviä tilanteita ja tuntuu, että siellä kentällä nyt osassa paikoista on otettu kovin se laaja näkymä tähän asiaan. Korostan todellakin, että tästä hinkuiskasuojaa ei tarvitse edellyttää kaikilta. On tullut eteen myös tämmöinen tilanne, että vuokratyönantaja edellyttää kaikilta työntekijöiltä hinkuiskasuojaa. Ja tämä ei todellakaan ole tarpeellista, että sitä ei pidä edellyttää kaikilta työntekijöiltä vain varmuuden vuoksi. Että tämä on vastoin sitä DTAP-rokotuksista annettua ohjeistusta. Ja lyhytkestoisiin työkomennuksiin niin ei yleensä liity niin suurta tartuntatautiriskiä, että sitä suojaa tarvitsisi edellyttää. Että jos käy keikkailemassa vuorokauden täällä, niin sen toimintayksikön näkökulmasta riski on hyvin pieni useimmiten. Jos vuokratyösuhteesta on tulossa pitkäkestoinen ja kyseessä on toimintayksikkö, jossa sit hoidetaan jatkuvasti imeväisikäisiä, niin kyllä sen suojan ehtii laittaa kuntoon myös sit siinä vaiheessa, kun on tiedossa, että on tulossa pitkäkestoinen työsuhde. Ja sitten on kysytty paljon tätä tehosteen antamista ja aikaväliä edelliseen kurkkumättä jäykkäkoristustehosteeseen. Et se DTAP-rokote kannattaa antaa vasta, kun siitä edellisestä kurkkumättä jäykkäkoristustehostuksesta on kulunut 2 vuotta. Ja tällä ohjeistetulla minimivälillä pyritään välttämään näistä hyvistä vasta-ainetasoista johtuvia laajoja paikallisreaktioita ja yleisoireita. Ja sitten on kysytty sitä, että entä jos sitä hinkuiskasuojaa ei voi just nyt tehostaa, niin voiko henkilö kuitenkin työskennellä esimerkiksi neuvolassa. Ja jälleen kerran palautellaan tätä siihen, että sillä tartuntatautilain uudistuksen tarkoituksella on toki torjua niitä tarttuvia tauteja. Aivan 100-prosenttiseen suojaan ei aina päästä. Pyritään siis siihen, että henkilökunta olisi mahdollisimman kattavasti suojattu. Ja sitten jos ajatellaan näin, että esimerkiksi sen laajan paikallisreaktion yleisöiden takia, niin jos rokotuksia on kovin tiheästi annettu, niin sitten sitä rokotusväliä jouduttaisiin joka tapauksessa pidentämään merkittävästi. Ja sekään ei ole niinku kenenkään etu, että yksittäisen työntekijän kohdalla työnantaja voi siis kokonaistilanteen huomioiden päättää, että työntekijä jatkaa ihan normaalisti omassa tehtävässä ja syö ja täydennetään sitten myöhemmin.
Ja tätä on myös kysytty, että työntekijä on raskaana ja toimipisteessä edellytetään hinkuiskasuojaa, että voinko antaa hänelle sen DTaP-rokotteen. Ja kyllä voi antaa rokotteen raskaana olevalle. Se hinkuiskahan voi olla hankala tauti myös raskaana olevalle itselleen, ja tämän rokotteen voisi antaa hyvin jo ihan ensimmäisenkin raskauskolmanneksella. Mutta sitä rokottamista suositellaan kuitenkin vasta 20. raskausviikosta alkaen, koska näin saavutetaan myös tämän syntyvän lapsen kannalta paras suoja. Että nämä äidin muodostamat hinkuiskavasta-aineet siirtyy raskauden aikana lapselle ja suojaavat sitä vastasyntynyttä juuri kaikkein alttimman ajan. Ja tämä vasta-aineiden siirtyminen oikeastaan niin kuin kiihtyy vasta sieltä 17. viikosta eteenpäin. Ja esimerkiksi sit Englannissa niin tätä rokotetta, tätä nimenomaista DTaP-rokote, tai itse asiassa niin kuin hinkuiskarokotesuojaa, niin suositellaan nimenomaan raskausviikolla 20-32, jotta sitten myös se syntyvä lapsi saisi mahdollisimman hyvän suojansa tätä ihan imeväisikäisille hengenvaarallista hinkuiskea vastaan. Sitten meiltä on kysytty tätä, että kuuluvatko kotihoidon työntekijät pykälään 48 piiriin. Kyllä myös kotihoidon työntekijöiltä niin voidaan edellyttää sitä suojaa. Että esimerkiksi nimenomaan nämä ryhmämuotoisen asumiseen tarkoitetut yksiköt, joissa tämmöiset tilat, asiakkaat ja henkilöstö muodostaa tämmöisen toiminnallisen kokonaisuuden, niin ne ovat silloin sosiaalihuollon toimintayksiköitä. Ja ne kuuluvat tähän pykälän soveltamisalaan, jos asukkaina on tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Mutta sitten näin päin ajatella, että jos asiakkaan koti ei sijaitse tämmöisiä asumispalveluita tarjoavassa sosiaalihuollon toimintayksikössä, niin se ei tietenkään silloin sitten ole mikään sosiaali- ja terveydenhuollon toimipiste. Mutta silti on hyvä muistaa, että esimerkiksi sitä influenssarokotusta suositellaan kaikille, jotka työskentelee vaikkapa sitten näiden immunipuutteisten tai ikäihmisten parissa. Ja nämähän rokotukset sitten taas kuuluu kansallisen rokotusohjelman mukana maksuttomina näille työntekijöille. Sitten on kysytty sitä, että pitääkö sitä influenssarokotussuojaa edellyttää esimerkiksi vaikka nyt kesällä. No ei tarvitse, että Suomessa se influenssakausi alkaa useimmiten siellä joulutammikuulla ja kestää yleensä enimmillään siihen toukokuulle. Tavallisesti epidemia alkaa hiipua ja huhtikuun aikana ja se riski sairastua influenssaan sitten kauden ulkopuolella ja muulla on siis hyvin pieni. Ja syksyllä ja talvellahan näitä influenssarokotteita on saatavilla, mutta myöhemmin keväällä rokotusta voi olla vaikea saada. Ja kesällähän Suomesta rokotetta ei enää ole saatavilla lainkaan. Että ei siis ole mielekästä vaatia sitä influenssarokotussuojaa kauden ulkopuolella. No sitten tässä pykälä 48 on hirveän keskeistä, että se työnantaja huolehtisi hyvästä perehdytyksestä ja koulutuksesta, sillä siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteessä voi olla niitä työntekijöitä, joilla ei ole riittäviä tietoja taudeista, joita täällä pykälän mukaisella suojalla ehkäistään. Ei ole välttämättä tietoa näistä riskeistä, joita näihin tautien sairastamiseen voi liittyä. Ja sitten ei ole tietoa rokotteista tai rokotusten merkityksestä tartuntatautien torjunnassa ja hoitoon liittyvien infektioiden ehkäisyssä. Ja näihin rokotteisiin ja rokottamiseen liittyy myös selkeitä väärinkäsityksiä ja huolenaiheita. Näitähän on hirveän tärkeää kuunnella, käsitellä niitä ja vastata sitten kysymyksiin. Ja sitten tietysti pitää vielä muistaa näin päin, että meillä on myös työnantajien joukossa paljon niitä, joilla ei itsellään ole näitä riittäviä tietoja rokotuksilta tai ehkäistävistä taudeista ja rokottamisesta. Ja he tarvitsevat itsekin apua tähän perehdytykseen ja koulutukseen, jota siellä pitäisi sitten toimipisteen johdon työntekijöillensä antaa. Ja THL:n verkkosivulla on toki tehty paljon materiaalia avuksi. Mä toivon, että siellä tehdään hirveän hyvää yhteistyötä vaikka sitten työterveyshuoltojen kanssa ja muuten, että sitten saadaan todella, ja sitten tartuntatautien torjunnasta vastaavien ammattilaisten kanssa, että saadaan sitä henkilökuntaa koulutettua näiden asioiden suhteen. Ja sitten mä muistutan vielä sitä, että sillä työnantajalla myös on velvollisuus suojata tätä työntekijää työssä aiheutuvalta vaaralta. Ja tässä pykälässä, jos missä, niin tämä potilas- ja työturvallisuus kulkee ihan käsi kädessä. Että myös työntekijä ja koko työyhteisö hyötyvät tästä asianmukaisesta suojasta. Ja on hyvä asettaa niitä yhteisiä tavoitteita ja lopputulos paranee sillä yhteistyöllä. Ja kun yhteistyöhön päästiin, niin sitten tietysti myös on hirveän tärkeää tämä työnantajan ja työterveyshuoltojen yhteistyö. Että se riittävä tieto pitää olla myös siellä työterveyshuollossa. Että työnantaja tietysti tiedottaa sinne työterveyshuollolle, että minkälaista suojaa kussakin toimintayksikössä tai toimipisteessä edellytetään. Ja kertoo myös sen, että missä työtä tehtävissä tai toimintayksikössä suojaa ei edellytetä. Ja on
hirveän hyvä, että työterveyshuollossa tiedetään tarkemmin niin tästä työnantajan tekemästä arviosta ja sen perustelusta. Ja itse asiassa kannustaisin siihen, että et hyvin varhaisesta vaiheesta, jo siinä suunnitteluvaiheessa, jos nyt joku toimipiste vielä niin käynnistelee tätä pykälän 48 toteuttamiseen liittyviä asioita, niin hyvin varhaisessa vaiheessa jo siis otetaan se työterveyshuollon väki siihen mukaan yhdessä suunnittelemaan niitä asioita. Että tässä on todella paljon niitä juttuja, missä sitä yhteistyötä tarvitaan, ja suojan tarpeen arviointia, ja suojan tarkistamiseen ja sopivuuden arviointia ja toistuvasti annettujen rokotusten osalta niin kaikkiin tämmöisiin niin kuin toimintakäytäntöihin liittyviä asioita. Ja näähän toimintatavat tulisi kirjata myös sinne työterveyshuollon toimintakertomukseen. Ja ihan työterveyshuoltoja varten on, ja muutenkin myös työntekijöitäkin varten niin kuin on tehty tämmöinen apusivu, että miten voi arvioida sitä ja täydentää sitä suojaa. Ja niin se on täällä meidän rokottaminen sivustolla ja löytyy sieltä sitten sieltä eri ryhmien rokotukset ja sieltä rokotukset työelämässä -kohdan kautta niin löytyy kokonaiset paketilliset näitä asioita. Ja sitten opiskelijoiden suojan arvioinnista ja tarvittaessa sen täydentämisestä niin huolehtii opiskeluterveydenhuolto. Muutoin ihan samat pelisäännöt on kuin muutenkin, että terveystietojen kertomisesta päättää henkilö aina itse, kenelle hän niitä kertoo ja mitä hän niistä kertoo. Eli työntekijä voi itse halutessaan kertoa työnantajalle, onko hänen suojansa kunnossa tai onko hänet rokotettu, mutta pakko ei ole. Ja työterveyshuoltohan arvioisi tarvittaessa soveltuuko työntekijä työskentelemään tiloissa, joissa hoidetaan tartuntatautien vakaville seurauksille alttiita. Käytännössä suuret työnantajat esimerkiksi on tehneet sen tätä asiaa niin, että työterveyshuolto tekee tämmöisen esikyselyn tästä suojasta, joka perustuu siis ihan siihen työntekijän omaan arvioon. Ja sitten tarvittaessa työntekijä voi olla yhteydessä siihen työterveyshuoltoon, jos hän tarvitsee apua siihen arviointiin tai jos vaikuttaa siltä, että se suoja ei ole kunnossa. Ja sitten kun niitä mahdollisia esitietolomakkeita on lähetelty sinne työterveyshuoltoon, niin tarvittaessa työterveyshuolto sitten tietysti toki kutsuu käymään ja täydentää tarvittaessa sen suojan. Ja vastaavasti on menetelty ja voi siis menetellä myös opiskeluterveydenhuollossa, että koska on suuria määriä opiskelijoita, niin on järkevä tehdä jonkunlainen esiskriinaus siinä. No sitten on kysytty, muita tämmöisiä asioita tähän soveltuvuuden arviointiin liittyen, niin tarvitaanko siihen soveltuvuuden selvittämiseen sitä työntekijän suostumusta? Tarvitaan, koska tässä tapauksessa työntekijän soveltuvuutta arvioidaan nimenomaan potilasturvallisuusnäkökulmasta, eli se pykälä lähtee siitä lähtökohdasta. Ja työntekijä voi myös kyllä kieltää sen soveltuvuuden selviämisen, koska tässä lähtökohtana ei ole, tai sen suojan selvittämisen, soveltuvuuden selvittämisen siis, eli kyllä voi tosiaan, koska lähtökohtana ei ole se työntekijän terveydentilan suojelu, vaikka se totta kai nämä asiat suojelevat myös sitä työntekijää, mutta kun se jälleen kerran se on sellainen lakipykälä, jossa on asia pohjautuu lakipykälä, jossa on kyse potilasturvallisuudesta, niin näin. Ja rokotustieto tosiaan on yhtä lailla kuin muukin tämmöinen yksilön terveydentilan tieto, niin yksilön terveyteen liittyvä tieto, jota ei siis saa ilman henkilölupaa kertoa eteenpäin. Ja käytännössä sitten, jos esimerkiksi on tehty tämmöinen soveltuvuuden arviointi, niin työntekijä toimittaa itse tämän soveltuvuuden arvioinnin tuloksen työnantajalle. Ja tämä niin kuin vahvistaa sen työntekijän suostumuksen sille, että se tieto menee eteenpäin. Ja arviointihan kirjoitetaan yleinen arvio, että onko sopiva rajoituksen sopiva vai ei sopiva. Ja on hyvin tarkkaan säädetty, että miten sitten tämmöisiä terveystietoja ja terveydentilan tietoja voi käsitellä. Eli meillä on laki yksityisyyden suojasta työelämässä. Ja tietysti on totta kai myös henkilötietolakia ja muita lakeja, jotka määrittää näitä asioita. Mutta työnantajalla on oikeus käsitellä työntekijän terveydentilaa koskevia tietoja, jos ne tiedot on kerätty työntekijältä itseltään tai hänen kirjallisuudella suostumuksella muualta. Ja sitten siinä laissa on tietynlaisia lisävirkkeitä tässä välissä. Ja tosiaan sitten siellä on se kohta, että lisäksi työnantajalla on oikeus käsitellä näitä tietoja niissä tilanteissa ja siinä laajuudessa, kun muualla laissa erikseen säädetään. Ja nythän siis tässä pykälässä 48 myös säädetään tästä rokotustietojen käsittelystä. Terveydentilaan koskevia tietoja saa käsitellä vain ne henkilöt, jotka näiden tietojen perusteella valmistelevat tai tekee työsuhdetta koskevia päätöksiä tai panee niitä toimeen. Eli jos esimerkiksi ajatellaan tilannetta, että pitää miettiä, että missä työpisteessä työntekijä voi työskennellä, niin
sellaiset henkilöt käytännössä on siis lähiesimiehet ja tällaiset voivat käsitellä näitä tietoja. Ja työnantajan on siis nimettävä ylipäätänsä sellaiset henkilöt tai määriteltävä ne tehtävät, joihin sisältyy näitä terveydentilaa koskevien tietojen käsittelyjä. Nämä henkilöt hän ei saa ilmaista näitä tietoja sivulliselle, ei työsuhteen aikana eikä sen päättymisen jälkeen. Ja työnantajanhan on säilytettävä hallussaan nämä työntekijän terveydentilaa koskevat tiedot erillään muista työnantajan keräämistä henkilötiedoista. No sitten on siis hirveän tärkeää, että kun tämä on niin lailla säädeltyä toimintaan, että työnantajalla todellakin niin kuin on hyvin suunniteltuna tämä työnantajan tarvitsemien tietojen keruun ja säilytyksen osalta nämä asiat. Ja sitten korostan vielä kerran sitä, että rokotuksia ja terveystietojen käsittelyyn liittyvät toimintatavat tulee huomioida myös siellä työterveyshuollon suunnitelmassa. On hyvin tärkeää, että henkilöstölle selvitetään, että esimerkiksi se, että miten ja ketkä soveltuvuustietoja ja rokotustietoja käsittelee ja miten tietoja säilytetään. Ja ylipäätänsä ne kaikki toimintatavat on selvitettävä. Mukaan lukee myös siis se, että kuinka toimitaan vaikkapa näiden säännöllisesti tehostettavien influenssa- tai hinkuyskäsuojan ja niihin liittyvien rokotustietojen käsittelyjen suhteen. Ja työnantajahan täytyy muistaa tarvittaessa myös tehdä sitten se tietojen käsittelyyn liittyvät muutokset, myös tarvittavat muutokset myös sinne henkilörekisteriselosteeseen. Ja sitten miten toimitaan, jos työterveyshuolto olisi arvioinut, että työntekijä ei ole sopiva tai rajoituksin sopiva sinne työtehtävänsä, niin tartuntatautilain tarkoituksenhan on torjua mahdollisimman hyvin niitä tarttuvia tauteja, parantaa sitä potilasturvallisuutta ja parantaa sitä henkilökunnan omaa suojaa ja rokotuskattavuutta. Ja lakia tulkittaessa ohjeistuksia laadittaessa tulee käyttää sitä harkintaa ja liian tiukasti sitä lakia ei kannata tulkita ja yksittäiset tapaukset kannattaa tai on pakkokin tietysti ratkaista ihan tapauskohtaisesti. Ja tietyissä tilanteissahan työntekijä voi esimerkiksi jatkaa ihan siinä omassa työpisteessä ja tehtävässä. Ja joskus taas on sit syytä miettiä työntekijän sitten uudelleen sijoittamista sellaiseen toimintoon, missä sitten tartuntariski ei ole niin suuri. Ja jos sitten on joku tämmöinen vaikka terveydellinen syy, että esimerkiksi työntekijä ei voisi ottaa jotain tiettyä rokotusta, niin tartuntatautilain perustallahan ei tietenkään ole tarkoitus missään nimessä irtisanoa ketään. Että on tilanteita, jossa sitten se henkilö sen kokonaisarvion perusteella niin jatkaa työskentelyä siellä omassa yksikössä normaalisti, vaikkapa sillain, että jos on vanhusten palvelutalossa työskentelevää, niin voi jatkaa tehtävissä, vaikka sitten suojavesirokkaa vastaan ei olisi kunnossa. Ja joskus sitten taas se suojavaatimus on tosi tärkeä, vaikka nyt semmoisessa syöpäpotilaita hoitavassa yksikössä, niin siellähän ehdottomasti työntekijällä tulisi olla vesirokkosuoja, ja jos se työntekijän suoja ei ole kunnossa, niin hänelle tulisi etsiä joku muu soveltuva työpiste. Sitten lisätietoja ja apuja tosiaan löytyy meidän rokottaminen verkkosivustolta, ja siellä on siis todella monta sivua siellä eri ryhmien rokotukset osiossa, jossa on se työelämän rokotukset osio, ja siellä alla on monta sivua tehty teidän avuksenne. Ja sitten meillä on siellä myös tuo tartuntatautilain pykälästä 8 kysyttyä osio, että kannattaa aina ensiksi tarkistaa, löytyykö joku tieto, minkä avulla jossain tilanteessa, jota pystyy soveltamaan erilaisiin tilanteisiin, mitä tietoa tarvitset tai pohtii jotain toimintatapoja, niin kannattaa aina ensiksi tarkistaa täältä. Ja sit, jos tulee nyt sitten joku tenkapu, ettei niin kun pääse eteenpäin, niin sitten meillä on tämä terveydenhuollon ammattilaisille tarkoitettu puhelinneuvonta arkisin olemassa. Ja meillä oli vielä sitten siinä ihan meidän rokottaminen etusivulta, niin pääsee tämmöiseen uusi tartuntatautilainsäädäntö ja rokotukset kohtaan tuommoisen kuvakkeen kohdalta. Ja siellä oli vielä semmoinen koostesivu, mitä tämä oli, tämä tartuntatautilain muutos ja mitä kaikkea muutakin se toi mukanansa tänne rokotuspuolelle. Ja sieltä myös löytyy koko toi edellisessä diassa näkynyt linkkilista. Näin, nyt meillä olisi tämä ensimmäinen esitys tässä.